Ajoneuvoasentajan työ painottuu korjaus- ja huoltotöihin. Ajoneuvoasentaja tekee henkilö- ja pakettiautojen määräaikaishuoltoja, etsii autojen toiminnassa ilmenneiden vikojen syitä ja korjaa niitä. Teknisen osaamisen lisäksi työssä korostuvat myös asiakaspalvelutaidot. Ajoneuvoasentajat työskentelevät auton myynti-, huolto- ja korjaustöihin erikoistuneissa yrityksissä, huoltoasemilla ja korjaamoissa sekä kuljetusliikkeissä ja pienkonekorjaamoissa. Ajoneuvoasentajan opintoihin sisältyy auton toimintaperiaate, rakenne ja järjestelmät, esimerkiksi alusta, jarrut, pyörän tuenta, renkaat, hallintalaitteet, auton huoltamiseen ja korjaamiseen liittyvät taidot ja menetelmät, autosähkö ja elektroniikka sekä ohjausjärjestelmät, moottori- ja voimansiirto, työhön kuuluvien materiaalien ja liitosmenetelmien tunteminen sekä asiakaspalvelutaidot. Ajoneuvoasentaja. Autoalan perustutkinto. Kohti vastuullisia valintoja. Pohjois-Karjalan ammattiopisto.